You Who were is gonna this? cheat on me soon. What- I know because I'm an empath. I was not gonna cheat on you. I had What are to you cheat on you talking about? because you were literally gonna cheat on me. Sorry. Go, get out. Close Get the out. door. Go, Shut the door. get out. Shut I it. wasn't gonna cheat on you. What And are now talking you about? don't believe me. It's a big thing, it's a big thing. Can you be my name, been ringing bells? It's a big thing. Moro, se on Rahtisuuden videon kanssa. Tässä videossa me ajattelin vähän keskustella siitä, että onko pettäminen low-key niin edes niinku paha juttu, kun jengi tuntuu ajattelevaa, että se on okei, hear me out. Me etsin vähän avaa tätä ajatusta. Mutta jostain kohtaa mulla tuli mieleen, että mä low-key halusin jotain tyyppiä pettää. Ei sen takia, että mä niinku halusin tehdä sille mitenkään pahasti. Tai koska mä haluaisin mitenkään niinku nussia jengiä tai mitään. Mä en siis oo ite missään parisuhteessa tai mitään, mutta mä low-key haluaisin olla parisuhteessa ja pettää mun kumppani siitä. Ei sen takia, että mä haluaisin siinä nussia ketään muuta, tai sen takia, että mä haluaisin tehdä sillä kumppanilla pahasti, vaan sen takia, että mä haluaisin jäädä siinä myös kiinni, että mä voisin päätyä semmoisen vitu hupsuun argumenttiin siitä. Ja kun mä ajattelen, että on semmonen asia, että niinku musta tuntuu, että mä pystyisin keksiä silleen niinku hyviä argumentteja just siihen, että niinku miksi mä en tehnyt niinku mitään väärin. Ja siis ton takia meitä silloinkin halus pettää jotain, että mä voisin päätyä tommosen vittu typerää argumenttia siitä asiasta. Ja mitä mä oon mun mielestä ihan hyvä väittelee, niin mä voisin ihan hyvin voittaakin se. Siis siitä tuli vähän se alunperin se idea tällä videolla. Meitä alkoi vähän enemmän miettiä, että niinku, miksi niinku pettäminen se on silleen niinku paheksuttu asia. Ja me etsinyt avaa näitä mun löydöksiä ja mun omia ajatuksia tässä näin. Eka asia niinku, mikä mulla tuli mieleen siihen, että mä sanoisin, jos mä jäisin jostain pettämisestä kiinni, on se, että niinku, teknisesti, jos ei olla erikseen sovittu siinä parisuhteessa, että muita ihmisiä ei saa nussia, niin siis teknisesti muiden ihmisten nussiminen ei ole siinä niinku edes mitenkään pettämistä, koska niinku, silleen kun miettii niinku avoimissa suhteessa muiden niinku nussiminen ei ole pettämistä, koska siinä on niinku sovittu, että se on niinku ok. Ja no, jos siinä on erikseen sovittu, että se ei ole ok, niin siinä ei rikota niinku mitään sopimusta, niin teknisesti se ei ole niinku pettämistä, mutta totta kai jos nyt ollaan silleen ihan tosissaan, niin onhan toi siltä pettämistä, kun vaikka sitä ei niinku mitenkään erikseen mainittaisi, niin kyllähän nyt kuitenkin me ollaan kaikki ihan ihmisiä, ketä elää yhteiskunnassa, ja kyllähän toi on vähän tommonen asia, mikä kaikki tietää, että toi ei oo ok, ellei niinku toisten sovita, vaikka sitä erikseen sanottaa. Se on tommonen niinku unwritten rule, minkä niinku kaikki tietää. Et jos niin ihan tosissaan niinku oltais, niin onhan se niinku silti pettämistä niinku ottaa, mutta teknisesti se niinku ei oo. Joo, mut sit mä ajattelin puhua siitä, että miksi niinku pettäminen on niin paha juttu. Ja siis teknisestihän niinku pitää miettiä, mitä niinku pettäminen on. Pettäminen on niinku sitä, että sä nussit parisuhteessa muita ihmisiä, kun ollaan sovittu, että niin ei saa tehdä. Ja jo vaikka nyt erikseen sovittaisi, niin totta kai siinä on se, että niinku, kyllä se vähän semmoinen asia, mikä niinku oletetaan, kun kuitenkin ollaan niinku ihan ihmisiä, ketä eletään yhteiskunnassa, me tiedetään, miten yleisesti parisuhteet toimii, niin toi on vähän tämmöinen, että se ei niinku erikseen tarvii mainita, että kyllä kaikki tietää. Että nussitaan muita ihmisiä silleen, että ei olla erikseen sovittu, että toi olisi ok. Mutta okei, mutta miksi sitten tommoinen niinku muiden nussiminen on sitten niinku tommonen asia, mitä jengi ei halus, että niinku parisuhteessa tehtäis? No siis niinku silleen miettii, vaikka mä oon legit koittanut niitä syitä löytää sille, niin mä en oo tainnut päästä juuri mihinkään muuhun. Okei, mulla on pari tommoista mahdollista syytä tässä, mutta niinku loppupeleissä, mihin mä uskon, että siellä niinku kaikista isoin syy on legit vaan niinku epävarmuus, koska niinku kaksi muut syytä on se, että niinku jos se toinen ei välttämättä ole niin siihen muiden nussimiseen välttämättä, mutta se on enemmän tuohon pettämiseen, että jos sä niinku petät jotain, niin sä niinku rikot niinku sen sopimuksen sen kanssa, niin sä vähän niinku petät sen luottamuksen siinä, niin se olisi niinku se teknisesti se oikeasti väärin asia, mitä täysin niinku aivan teknisellä tasolla mennään. Mut siinä kun niinku miettii, niin sanotaan, jos sä lupaat imuroida lattia tiettyn päivän, mutta sitten seuraavan päivän on ihan vitun pölyinen ja paskainen lattia vielä, niin teknisesti sä oot ihan yhtä lailla niin kuin molemmissa keisseissä niin kuin pettänyt sen luottamuksen ja sen sopimuksen siinä, että niin kuin, siinä niin teknisesti se ei välttämättä ole niin kuin, kun sanotaan, jos se niin kuin muiden nussiminen ei itsessään olisi niin iso asia, niin eihän se loppupeleissä ole niin kuin eroissa edes niin paljon se, että sä lupaat imuroida, mutta sä et imuroi, ja se, että sä lupaat olla nussimat muut, mutta sä niin kuin nussit muut.
Että ainoa, miksi se muiden nussiminen on isompi asia, on se, että se muiden nussiminen pidetään niin pahana asiana parisuhteessa. Mutta tässä, jos me nyt koetaan miettiä sitä, että onko se oikeasti niin paha asia, niin jos se ei ole niin paha asia, niin oikeastaan noin 2 esimerkkiä on aika lähellä toisiaan. Mutta nyt aletaan mennä enemmän siihen, että niinku, miksi se muiden nussiminen on niin suurimmalla osalla ihmisillä niin tommonen paha asia parisuhteessa. Mä mainitsin sen epävarmuuden jo, mutta yksi argumentti, mitä mä oon myös kuullut, ja mitä mä oon itsekin ajatellut, että se on tyyli ajattelin jossain kohtaa, että se on jotenkin niin, semmoinen jotenkin, jengi näkee sen niin intiiminä asiana, että se niinku sen takia se vaan niinku pidettäisi pelkästään se kumppanin kanssa. Se on niin intiimi asia, että sitä ei voi niinku muiden ihmisten kanssa niinku jakaa, mutta niinku loppupeleissä niinku, miksi se niinku pitäisi olla tolleen? Musta tuntuu, että voisi vähän enemmän verrata sellaiseen tyyliin, sulla on sun kumppanin kanssa joku TV-sarja, mitä sä tykkäät katsoa sen kanssa. Ja jos sä niinku katot sen sarjan tyyliin yksin tai katot sarjan jonkun toisen kanssa, joku jakson siitä, niin sä low-key niinku silleen petät sun kumppaniin. Musta tuntuu, että menee tossa seksi ehkä melkein, vois verrata se tietyllä tavalla tohon noin, koska niin, kun musta tuntuu, että se miksei on tommonen juttu, että se on vaan jengin välinen juttu, on se, että siitä on niinku tehty tommonen, sitä ei saisi jakaa muittenkaan, kun jos voitaisiin se argumentti, että se on niin intiimi juttu, että sitä ei voi jakaa muittenkaan, mutta niinku, mitä toi silleen loppupeleissä niinku tarjottaa niinku oikeesti, kun silleen sanotaan esimerkiksi, jos käytetään tommosia jotain deep talkkeja, kännissä käy friendien kanssa tai deep talkkeja, missä jaetaan tosi tommosia henkilökohtaisia asioita, niin kyllä mä sanoisin, että toi on niinku intiimimpi asia kuin niinku seksi. En mä tiedä, ehkä tää johtuu siitä, että mä oon neitsyt, mutta kyllä mä silleen niinku uskoisin, että noi on niinku intiimimpi asia kuin niinku seksi. Alright. Se on, musta tuntuu, että se on enemmän, miksi toi niinku seksi nähdään just semmoisen tosi intiimin asian, mitä ei voi muittenkaan jakaa. Loppupeleissä niinku tulee siitä niinku epävarmuudesta. Siitä, että niinku jos sun kumppani nussii jotain muuta, niin sit se on tärkeää, että se tykkää susta vähemmän, se tykkää siitä toisesta enemmän, niin sit siinä tulee se niinku riski siitä, että se niinku jättäisi sut sen toisen tyypin vuoksi. Totta kai onhan tosta niinku muitakin silleen riskejä, että niinku sanotaan, että jos sä oot jätkää sun muija nussia tai toista jätkää, niin jos sä saat yli sen raskaaksi, niin sit sun kumppani ei halua hommaa aborttiin, niin onhan tossa silleen, että oikein sä joudut kasvattaa sen lapsen. Niin joo, onhan tuo silleen vähän paska juttu. Tai se, että sun kumppani saa seksitaudin joltain toiselta. Niin joo, onhan nuo tommosia, ne on sinänsä ymmärrettävämpi. Ne on silleen loogisempia syitä olla tommoista niinku parisuhteessa muiden nussimista vastaan. Okei? Mut silleen noikin on tommosia asioita, että noi on niinku vältettävissä, jos niinku pidetään vaan niinku suojauksesta huolta. Et ei noi tommosia niinku välttämättömiä niinku asioita, jos sä niinku parisuhteessa päätät nussia jotain muita tyyppejä. Ja silleen tavallaan kun miettii, niin eikö sä low-key oo vaan niinku huono kumppani siinä kohtaa, jos sä et anna sun kumppanin nussia muita, koska niinku, jos siitä ei oikeesti seuraa mitään pahaa, niin sähän vaan rajoitat siinä kohtaa sen mahdollista niinku nautintoa. Et eikö sä niinku low-key oo semmonen kontrolloiva kumppani siinä kohtaa, jos sä et anna sun kumppanin nussia muita tyyppejä. Et silleen niinku low-key, jos sä oot sun jollekin kumppanille vihainen siitä, että se niinku pettää sua, niin low-key sä oot vaan epävarma. Alright, okei. No, mut silleen loppupeleissä mä silleen päädyin enemmän niinku puolustaa nyt tässä avoimia suhteet, kun niinku pettämiseen kuuluu enemmän se muiden nussiminen sekä sopimuksen rikkominen, mut sit avoimissa suhteissa olisi tyyliin pelkästään se muiden nussiminen. Kyllähän pettäminen on silleen eri asia. Sanotaan siis tää ei ole niinku mikään syy, että mä en koitaisi mitenkään oikeuttaa pettämistä, koska vaikka se niinku syy, miksi niinku toi pettäminen nähdään niin isona asiana, todennäköisemmin tulee vaan niinku jengin epävarmuuksista, niin onhan se nyt silti niinku, vaikka se ainoa ongelma on se epävarmuus, niin se on silti niinku silleen iso ongelma. Jos sä niinku jotain petät, sä oot ihan tietoinen siitä, että tää nähdään isona asiana ja se aiheuttaa iso henkistä vahinkoa sun kumppanille, jos sä niinku petät sitä. Et ei tää koita mitenkään niinku oikeuttaa nyt mitenkään pettämistä. Enkä vaikka mä oon vähän puolustellut silleen avoimia suhteita tästä, niin loppupeleissä ei ne oo mikään muu juttu. Et kyllä mä itekin on tämmönen niinku, mikä vittu se olisi niinku, onko se suomeksi niinku yksi avioinen tai tommonen monogaaminen
Mä en tiedä miten vittu suomeksi pitäisi sanoa, mutta ihan semmonen jätkä mä kyllä loppupeleissä itekin on, että niinku, kyllä mä ite koen, että jos mä olis, kun mä oon pariuutteessa, niin kyllä mä haluan, että se seksi pysyy kyllä ihan mun ja sen mun kumppanin välillä, mutta en mä tiedä, siis kai mä sit oon ihan yhtä lailla niinku epävarma kuin niinku kaikki muutkin ja ei sillä, mutta joo, et loppupeleissä niinku en mä sit tiedä. Kyllä tää on vähän tämmönen hassu asia vaan niinku vähän miettiä, et niinku niin, mut ei kai siinä. En mä tiedä tyyliin, tykkääkö se heittää tai jotain. Ja vaikka sit tilatakin, jos on tosi anteliaalla päällä. Ei kai siinä. Moro!